Helsinki-Malmin lentokenttä on toiseksi vilkkain kenttä Suomessa, heti Helsinki-Vantaan lentokentän jälkeen. Nyt Malmin kenttää ollaan kuitenkin purkamassa Helsingin asuntopulan vuoksi. Tai oikeastaan Malmin kentästä ollaan käyty keskustelua jo 2000-luvun alusta. Mennään katsomaan, miksi tätä ei saa purkaa. No, tämä on Suomen aktiivisin yleisilmailukenttä. Täällä on lähes 40 000 operaatiota vuositasolla ja 60% tämän kentän toiminnasta on lentokoulutustoimintaa. 20% on lentotyötä, eli erilaisia kartoituslentoja, ilmakuvauslentoja muun muassa. Ja täältä tehdään myös palovalvontalentoja näin kesäisin. Ja sitten 20% on sitten semmoista lentoharrastusta. Heinäkuussa meillä oli itse asiassa nyt saman verran operaatioita kuin viime vuonna heinäkuussa. Siitäkin huolimatta, että täällä järjestettiin muun muassa Ed Sheeranin konsertti, joka vei 8 päivää tästä lentotoiminnasta pois. Että tämä on hyvin vilkas kenttä edelleen. Mä pyytäisin ulkopuolesta katsomaan, löytyykö Euroopassa yhtään läheskään niin tärkeä kaupunki kuin Helsinkiä, jolla ei olisi toista lentokenttää, niin sanottua siviililento, General Aviation kenttää. Kaikissa pääkaupungissa on se pääkanttä ja tällainen kenttä palvelee ilmailua, se palvelee liikeilmailua, se palvelee koulutusta ja ilmailun merkitys modernissa yhteiskunnassa kasvaa vaan koko ajan. Lentokenttä mahdollistaa sellaisen huomisen yhteiskunnan kehittämisen, jossa time on todellakin money. Siis ajatellaan, että meillä on niin sanottu Uber-yhteiskunta, ja on lentokoneet ilman pilottia on huomista päivää, dronit on jo tätä päivää. Siis maailmahan muuttuu meidän ympärillä nopeammin kuin me uskallamme myöntääkään. Ja lentokenttä, semmoinen, johon on nopea yhteys, joka on lähellä isoa asutuskeskusta, se on oleellinen osa semmoista moottorina elinkeinoelämän kehittämisessä. Kaikki sen ovat tajunneet, paitsi Suomi. On uskomatonta näköalattomuutta, jos Malmi suljetaan. No siis, että tämähän on, tässä on paljon historiaa tässä paikassa ja tämä niin kuin nyttenkin on, että vaikka tässä koneita lentää, niin tämä on tosi rauhallinen paikka, että linnut laulaa ja niin päin pois. Tämä on niin kuin yllättävän tämmöinen niin kuin luonnonläheinen paikka, että täällä voi tulla ihan niin kuin käymään katsomassa koneita tai lenkillä tai mitä tahansa. Tämä on tämmöinen, niin kuin, miten voisi sanoa, niin kuin tämmöisen ilmailun kehdon sisällä tai vieressä on tämmöinen hieno luontoalue myöskin, että ehdottomasti niin kuin käymisen arvoinen paikka. Malmin lentokenttähän on tälle meidän ilmapahtotietoiminnalle tärkeä kahdestakin syystä. Eli ensinnäkin tämä lentokenttä antaa meidän ilmapahtotietoiminnalle tämmöisen ilmailun miljöön, että täällä tapahtuu vähän kaikenlaista ilmailuun liittyvää. Ja sitten sen lisäksi tämä antaa myös meidän toiminnalle ihan niin kuin kunnon puitteet, että esimerkiksi ilmaohjelmaa on paljon mukavampi vetää sekä ohjaajien että ohjattavien puolesta silleen, että tutustutaan oikeisiin ilmailuun liittyviin asioihin, kuten tuohon asematasoon tai terminaaliin tai hangariin, kuin silleen, että tehdään paperilennokkeja sisällä tai jotain muuta vastaavaa. Tämä on niin kuin City-kenttä, joka on lähellä Helsingin keskustaa. Tämä on kansainvälinen lentokenttä. Tänne on helppo tulla niin kuin Ruotsista, Ahvenanmaalta, Baltian maista, Venäjältä, mutta myös Saksasta. Eli tämä on hyvin saavutettavissa oleva yleisilmailukenttä. Yksi asia, mikä on ollut liian vähän esillä, on Malmin luonto. Ja tämä luonto, mitä me nähdään tässä, niin tässä on uhanalainen luontotyyppi. Malmin lentokentällä on noin 100 hehtaaria niittyjä. Täällä on tämmöinen aromainen niittytyyppi. Jos te katsotte ympärille tässä, niin tässä näkyy 80 vuoden lentotoiminnan tulos. Täällä on pidetty niityt niittyinä tämän lentotoiminnan takia. Ja siitä on seurauksena ollut, että tänne on kotiutunut monta uhanalaista eläinlajia ja kasvilajeja. Ja tätä aika vähän tunnetaan, mutta täällä kerrotaan, että täällä on noin 1000 perhoslajia jo tunnistettu. Ja yksi niistä on erittäin uhanalainen viheryökkönen. Suomenlinnahan on Unescon maailmanperintökohde ja tuossa nyt olisi kyllä mahdollisuuksia, että jos toi lentokenttäalue suojellaan, niin
siitä pääsisi eteenpäin sitten, niin ehkä laventamaan sitä näihin 40 olympialaisten kokonaisuuteen, joka voisi olla sitten mahdollisesti siellä Unescollekin kiinnostava. Maailmanperintökohteet on hyvin kiinnostavia turisteille ja tässähän oli aikanaan uhka, että tämänkin status olisi laskettu pois sieltä, mutta se ei sitten tapahtunut. Tämä on kaunis paikka, tämä on niin kuin kulttuuria. Voisi sanoa, että tässä on jopa kulttuuria ihan yhtä lailla kuin missä oopperatalossa tai teatterissa. Tämä on ihmisille täysin ilmainen. Tänne voi tulla lapsiperheet katsomaan elämystä siitä, kun helikopterit lentää, lentokoneet lentää, historialliset lentokoneet lentää. Ja sillä tavalla se on myös tämmöinen virkistys niin kuin elementti, tärkeä elementti täällä kaupungissa. No meidän lippukuntahan on tavallaan saanut perustamista ennen niin alkusysäyksensä siitä, että me todettiin, että tällainen ilmailutoiminta olisi tosi hieno, tai ilmapartiotoiminta olisi tosi hieno tänne Malmin lentokentälle. Ja lisäksi niitä on tarjonnut meille hienot puitteet harjoittaa tätä meidän ilmapartiotoimintaa, että mä en olisi voinut mitään parempaa paikkaa kuvitella tälle meidän toiminnalle. Mutta on sitten toinenkin syy. Se syy nimittäin on myöskin meille veronmaksajille se, että jos tänne Malmille rakennetaan, niin me kaikki suomalaiset joudumme kustantamaan tämän kunnallistekniikan valtionosuuden, joka tulee ARAn kautta tänne. Ja me veronmaksajina täytyisi olla vähän huolissaan siitä, että niitä tarvittavia asuntoja tänne pääkaupunkiseudulle rakennettaisiin kohtuullisilla kustannuksilla. Ja silloin, jos me käytetään maaksi sellaista aluetta, joka on edullisempaa rakentaa, niin tietenkin me veronmaksajat saadaan enemmän niitä asuntoja ja asuntopula helpottuu pääkaupunkiseudulla enemmän. Tänne Malmille ei kannata suomalaisten rakentaa luonnon takia eikä sen takia, että meidän verovaroja käytetään täällä vähän huonosti. No, se on sen takia ilmapartiolle tärkeää, että se on täällä pääkaupunkiseudulla ainut paikka, missä ilmailua päästään konkreettisesti harrastamaan ja seuraamaan, joten jos sitä ei ole, niin sitten joudut käytännössä niin kuin ilmapartion on vaikea toimia pääkaupunkiseudulla. Tässä on Jakomäki ja tässä on sitten nämä Östersundomin pellot alkaa tästä näin ja tää on kaikki Helsinkiä sitten tässä tää alue. Tää jatkuu, täällä on sitten se nimenomaan se Östersundom, joka Helsinki sitten sai liitettyä itteensä, mutta sitä ei ole vielä käytetty rakentamiseen, siellä osa yleiskaavakin on valmiina. No sehän on ihan elintärkeä DC3, kun parempaa paikkaa ei ole. Tämä on historiallinen paikka sekä koneelle että Helsingille. Ja meidän suuri osa lennoista on tämmöisiä paikallislentoja, mikä lennetään tässä Helsingin ympäristössä. Ja ei ole korvaava paikkaa, että on tarjottu Helsinki-Vantaata, mutta sieltä on vaikea operoida, se on liian iso kenttä, liian monimutkaista. Ja sitten on näitä ympäristössä olevia kenttiä, niin ne on vähän liian kaukana kaikki. Että se on meille kyllä hyvin haastava tilanne tulee ensi kesänä. No siis tämä on mun mielestäni osa Helsingin historiaa. Tällä on ollut iso merkitys meidän ilmailun kehittymisessä aikanaan Aero Oy:llä. Tämä on meidän ensimmäinen niin kuin isompi kansainvälinen lentokenttä ja mistä tämä kaikki on niin kuin lähtenyt. Ja tietenkin sodan aikana niin täällä on ollut oma merkityksensä. Tässä on niin paljon historiaa, että tämä on niin kuin iso sääli, jos tämä laitetaan sitten vasaralle. Puhumattakaan siitä, että tänä päivänä niin tämä on toimiva lentokenttä ja täällä on yritystoimintaa ja koulutustoimintaa. Että tämä ei ole silleen niin kuin näivettymässä muuta kuin ulkoisten tekijöiden paineen takia, että päinvastoin täällä olisi niin kuin paljon kysyntää tälle paikalle. Malmin kentässä on erittäin monta positiivista asiaa myös, vaikka yleinen stereotypia on, että täällä on vain 70 rikasta ilmailijaa, jotka käy silloin tällöin lentämässä. Tämä on kulttuurillinen ja historiallinen paikka. 30-luvulla tämä kenttä rakennettiin tänne ihan vaan sen takia, koska tämä oli tämmöistä vähän suopohjasta ja jo silloin tiedettiin, että tänne ei kannata rakentaa taloja. Malmin kenttä on myös erittäin tärkeä ilmailualan kannalta, sillä täällä koulutetaan monia uusia lentäjiä ja ilmailu on koko ajan kasvava ala. Täällä tosiaan on ainutlaatuinen luonto, tämä on jo itsessään virkistäytymispaikka. Elikkä siis joo, Helsinki tarvii asuntoja. Tästä
tuleeko melua? Ehkä myös voisi ajatella, että tää olisi niinku epäekologinen, koska täältä lennetään. Ja sitten tää on huonoa rahan käyttöä Helsingille näin isona alueena. Mutta melusta mä voin sanoa, se on aika vähäistä, jos verrataan esimerkiksi tuohon Helsinki-Vantaaseen. Enemmän mun mielestä syntyisi päästöjä siinä, kun ilmailijoiden joutuisi mennä kauemmas ilmailemaan. Ja samalla tänne rakennettaisiin taloja, jossa menisi aivan tolkuttomasti päästöjä. Monet ajattelee, että tämä kenttä maksaa ylläpitää, mutta totuushan on, että kaupunki ei omista tätä kenttää, se vuokraa tätä kenttää ja sitä kautta saadaan kaupungille taas rahaa. Se raha ei välttämättä ole niin iso, mitä voisi tulla, jos tässä olisi joku semmoinen kaupunki, mutta kun se kaupungin tekeminen maksaa niin paljon, että siinä ei ole hirveästi järkeä. Nyt herätys suomalaiset, älkää antako tämän tapahtua, vaan itse asiassa käykää laittamassa nimi siihen kansalaisaloitteeseen, jotta saadaan tämä oikeasti vielä poliittiseen keskusteluun, jospa tässä nyt vielä tämä eskalaatio voitaisiin pysäyttää ja Malmin lentokentän alueen luonto voitaisiin säästää ja sitten tämä kulttuurimaisemakin voitaisiin sitten pelastaa, mutta ennen kaikkea tämä luonto, kyllä ne asunnot saadaan muuallekin järjestymään, ihan varmasti.